No niin, vaan kaikille, jos teitä vaan taas jälleen kerran uuden videon parissa ja tällä kertaa uuden ilmoitusvideon parissa. Nimittäin tässä on mun uusi julkaisuaikataulu. Ja tämä ei ole mikään siis laki, vaan tämä on sellainen suurin piirtein, mitä mä yritän tavoitella tällä hetkellä. Ee, siinä ei ihan näy kaikkia päiviä. Lauantaihin päättyy, mutta siihen on syy, miksi se päättyy lauantaihin. Ja se näkee tuosta T3. Eli tässä on siis mun julkaisuaikataulu. Ja näytän kohtaa sunnuntainkin. Mutta tosiaan T1 tarkoittaa tää mun kanavaa, tää pääkanavaa, Ttepa -kanavaa. T2 tarkoittaa T2-kanavaa, eli mun kakkoskanavaa, mihin tulee reaktiovideoita ja niin sellaisia muita videoita, mutta ei pelivideoita. Ja T3 on uusi kanava, minkä mä nyt oon tehnyt, ja siinä alkaa tulemaan videoita. Niin se on tosiaan läpipelu-kanava, eli sinne tulee kaikki mun läpipelut, vanhat ja uudet. Selitän sitä vähän myöhemmin lisää. Kaikki videot tulee aina kello 15.00, eli ei ole enemmän, enemmän, enemmän jotakin poikkeusta jostakin oudosta syystä, mutta yleensä kaikki tulee aina 15.00. Mutta tosiaan, tämä tarkoittaa siis sitä, niin kun, että joka keskiviikko tulee Turtles, joka lomantain tulee viid, mutta nämä perjantai, torstai, tiistai, maanantai ei ole se, että joka päivä tulee mitä sä lukee alhaalla, vaan maanantaisin, tiistaisin, torstaisin ja perjantaisin voi tulla mitä tahansa näitä. Eli tulevat läpipelut mun kolmoskanavalle voi tulla jonakin näinä päivinä. Uh, Kerimode, keri mode, voi tulla minä taas näinä neljänä päivänä. Uh, -huh. kausi, Pia Pro, Pia Pro voi tulla minä taas näitä neljänä päivänä. Ja tosiaan tuo sunnuntai on tosiaan kolmoskanavalle, eli mun uudelle Tetepan läpi pelut kanavalle. Linkki sinne ja oikeassa yläkulmassa. Niin sinne tota, tulee Retsaklank läpipeluun ensimmäistä Ratchet läpipeluuta, joka on julkaistu tälle kanavalle alun perin, mutta mä oon muokannut sitä tälle uudelle kanavalle. Eli mä oon ottanut ne mun vanhat videot, editoin ne uudestaan, parempi laatuisina ja tota, yrittänyt tehdä niistä siedettäviä, koska ne on todella vanhoja videoita ja mä olin silloin aloitteleva tubettaja, niin mä yritän tehdä niistä parempia. Plus mun Ratchet 2 läpipeluun jaksot vähän erilaisessa muussa nekin, eli mä yhdistelen joitakin jaksoja ja niin edelleen. Niin nekin tulee sitten sinne ja myöhemmin myös Ratchet kolmonen, 3, mutta se tulee olemaan sitten tämä julkisen nämä nyt nopeasti äkkiä. Mä oon melkein editoinut jo kaikki Ratchet ykkösen 1 läpipelun jaksot valmiiksi, mutta sitten vielä tulee kakkonen. Ja kolmonen mä alan sitten, niin kuvaamaan ja julkaisemaan aina. Että kuvaa vaikka edellisenä sunnuntaina ja sitten julkaisee seuraavana sunnuntaina. Läpipelujaksoja voi tulla sitten myöhemmin myös maanantaisin, tistaisin, toksta ja perjantaisinkin, mutta ne on tulevat läpipelut, eli ei rätsäklänkit. Ratsaklänki tulee olemaan sunnuntaisin myös luulta, missä Ratsaklän kolmonen läpipelu tulee olemaan tuolla sunnuntaina. Lauantaisin tulee aina Vid ja Turtles Reactit kakkoskanavalle. Ja tosiaan siis yritä saa siis joka viikolle ainakin kaksi videota mun tälle pääkanavalle myös. Koska mä teen mun kakkoskanavallekin kaksi videota ja saa silleen. Mulla on paljon taas uusia klippejä, eli lyhyempiä videoita, joita tulee vaan varmasti, että tulee vaikka kaksi pitkää videota ja yksi klippi niin kuin tälle kanavalle. Kaikki mun klipit muuten menee myös mun TikTokkiin aina heti kun ne on eka ollut täällä YouTubessa, niin mä laitan sitten myöhemmin TikTokkiin, jotenka sinnekin linkki kuvauksessa, jos haluatte käydä seuraamassa TikTokissa. Mä en hirveän sitä mainosta, mutta jos haluatte käydä, niin voitte käydä. Eli tosiaan, joka päivälle viikolla voi tulla video. Teoriassa, jos on todella hyvä viikko, niin voisi tulla huuhkajat ja majokkeet turnausta, maalivahti Bia Pro, normi Pro, turtles reaktio, -reaktio ja rätsäklänkkiä vielä siihen, mutta luultavasti ei tule olemaan tämmöisiä viikkoja. Varmat on aina nämä kolme, eli ei tällä kanavalla välttämättä tule videota, mutta mä yritän tietenkin, tää on mun pääkanava, tää mun pelikanava, tää mun ykköskanava, mä yritän aina saada tänne videoita. Mutta tämä on hyvä, koska mä voin aina kuvata etukäteen aina viikkoa ennen Turtlesin viidin. Ja tämän mä voin aina editoida viikkoa ennen. Mulla on tietenkin nyt varastoon editoina paljon näitä Räsäkän se ei tule vielä multa aikaa pois, koska mä oon niitä editoin jo monta jaksoa etukäteen. Mulla on nyt vissi joku, mulla on yhdeksän jaksoa editoituna. Ja siihen tulee 11 tulee Räsäkän ykkösestä. Ja kakkonen tulee vähän helpompaa, kun mulla on parempi äh, videot siinä. Ja mä oon tehnyt sen, silloin on mä oon kuvannut, niin siitä ei oo niin pitkä aika, mä oon tehnyt kaikki vähän paremmin siinä. Kun tämä tulee, niin on keskiviikko, Eli keskiviikkoisin ja ja suuntasi ei tule tällä kanavalle yleensä videoita. Saattaa olla tämmöisiä ilmoitusvideoita. Tai sitten jos vaikka mulla olisi tässä tulla perjantajalle video, mutta sitten se jota, tulee joku tekninen ongelma ja se myöhästyy, niin mä vastaan tehdä muutokset, se menee sitten lauantaille. Tämä on siis sellainen suurin piirtein kaavio, mihin mä pyrin, mutta ei mikään sataprosenttinen varmuus. Eli tosiaan, äh, kun tämä tulee siis keskiviikkoinen, niin varmaan tällä viikolla on pitäisi tulla, olisi tulla majokka jo, ja pitäisi tulla kervet kauden seuraava jakso. Kervet on sellainen sarja, joka on loppumassa, eli se tulee sitten varmaan poistumaan tästä, äh, tai tulee poistumaan sitten tästä, eli Maalatti ja Pro ja Bia Pro tulee olemaan sitten täällä. Eli kaksi FIFA-sarjaa, kaksi NR-sarjaa. Mä olisi halua tehdä uutta fifa mutta mä tein ehkä semmoisen äänestyksen kautta, kautta kyselyn, mitä te haluaisitte nähdä FIFAn puolella myöhemmin. Äh, Tätäpä mini -podcast on myös sellainen hyvin harvoin tuleva homma, eli mutta muistakaa, että myös kakkoskanavalle ja kolmoskanavallekin voi tulla myös näille päiville. Kolmoskanavalle ei tule tulemaan näille päiville pelkästään vaan sunnuntaille, niin nyt alku ainakin. Uh, ja sitten Tetepa mini podcasti on semmonen, mulla on semmonen pieniä suunnitelmia sille sarjalle, mutta ei tää älyttömiä. Tähän voi tulla siis muutoksia myös tähän, tulee uusia sarjoja, jotkut sarjat loppuja ja niin edelleen, tähän voi tulla muutoksia, mutta tämä on semmonen suurin piirtein, eli keskiviikko on kakkoskanavan videoita, sunnuntait kolmoskanavan videoita ja muina päivinä voi tulla tälle kanavalle videoita. Toivon mukaan saa paljon tehtyä tänne, koska mulla on vaikea kuvata. Edelleenkin asun vanhempien luona, joten mulla on vaan tietyt ajat, milloin voi kuvata ilman, että mä niitä liikaa tai että ne häiritsee mua liikaa, koska on vähän vaikea kuvata silleen, ää, jos on muita kotona, ettei tule hirveänä möykkäämistä taustamelua, tai sitten että mä en halua olla niille, niitä niin pakottaa olemaan hiljaa, että mä voin kuvata hirveän usein ainakaan. <laughs> Mun tavoite on se, että kun mä voin kuvata turtlesin ja viidin, mä kuvaan heti ne. Ja sitten jos mulla jää ylimääräistä aikaa muilla päivinä, tai jos mulla, mä tiedän, että mulla on vaikka joku päivä, että mä oon yksin kotona, niin mä voin kuvata sitten näitä etukäteen näitä tälle kanavalle videoita. Mutta tosiaan toivottavasti pidätte tästä uudesta systeemistä, mä tiedän, että tää, tää, teoriassa ei poista teiltä materiaalia tältä kanavalta, vaan lisää materiaalia kolmelle eri kanavalle musta käy myös käydä tilaamassa tietenkin tuon mun läpipelukkanava linkit sen kuvauksessa ja oikeassa yläkulmassa ja varmaan videon loppumisen laitan. Äh, mutta se nimi on siis Tetepan läpipelut. Ja tosiaan kolmas kanava jo. Mä tiedän, että jollekin voi olla että kolme kanavaa ja näin pieni kanava, tämä mun ykköskanavakin, mutta mä en halua tälle kanavalle tehdä näitä läpipeluvideoita, koska se on hyvin outoa mun mielestä, koska ei teistä moni ei katon niitä. Tälle kanavalle tulee jäämään vielä Minecraft ja Among Us. Minecraft-sarja yritetään saa purkkiin pikkuhiljaa, eli, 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 tappa Ender Dragon ja ehkä tehdä jotakin ylimääräistä vielä siihen sivuunkin. Ja Among Us ja tulee, jos tulee, riippuen, että onko sitä kiinnostusta siihen sarjaan ja jaksanko mä pelata sitä vai haluan mä pelata sitä vai niin edelleen. Mutta aika kaikki muu pelailu sitten menee tonne mun läpipelu-kanavalle. Yksittäiset, läpipelu, yksittäiset videot saattaa tulla tänne, vaikka mä pelaan pelataan vähän tätä uutta peliä ja vähän, niin voi tulla tänne. Mutta jos mä haluan tehdä läpi sitä pelistä, niin se menee mun kolmoskanavalle. on kaikkia ei-pelailuun liittyvä, eli edelleenkin teitä mini-podcastit, muut asia, puhe, juttu, videot ja reaktiovideot sinne. Kaikki mun sosiaalit, mediat, TikTok, Twitter, Twitch, YouTube-kanavat kuvauksessa, ei mulla muuta. Se olisi vaan nyt ensi videoon. Heipää, hei!